De är unga, mellan 15 och 17 år gamla. Men det är nu eller aldrig som gäller. Tävlingsserier ska försvåras och finslipas. Målet är OS och dit är de på väg. Jani Tanskasen maailmanmestaruus. Niin se antoi kyllä semmoista vahvaa uskoa suomalaisen telinevoimistelun tulemiselle, että jos Jani pystyi sen tekemään, niin miksi naiset kai olisi sen huonompia. Et siitä ajatuksesta lähdettiin liikkeelle. Det gäller att ha tålamod, att orka göra samma sak gång på gång. Maria on ollut pitkään tässä maajoukkuekuviossa jo ihan alkumetreiltä mukana ja hän on lahjakas voimistelija ja hänen vahvuus on oikeastaan siinä niin, että kaikki neljä telinettä on aika tasavahvat. Ja näitä ottelutekijöitä niin tarvitaan varsinkin tämmöisessä joukkuekisa-ajattelussa. Hän on hyvin tämmöinen esteettisesti kaunis voimistelija ja sopusuhtainen ja linjakas, että se on myös hyvin tärkeää tässä lajissa. Mä aloitan niin kuin sellaisella kalahypyllä, eli laudalta hyppy alaisen yli yläaisalle. Ja sitten siitä tulee koko käännös ja sitten sellainen katseen irroitus, jonka jälkeen tulee toinen irroitus, eli Jägervoltti. Sitten sen jälkeen tulee Bailey, eli siirtyminen alaisalle. Ja sen jälkeen siitä suoraan yläaisalle, josta alastulo tuplakierteellä, eli niin sanottu Tsukahara. Toi on aika lailla perussarja sillä, että mä niin kuin treenaan kovasti siihen ennen sitä Jäger-irrotusta vielä sellaista yhtä käännöstä, jolla saisi niinku maksimeita paljon korkeammalle vielä, mutta tai siitä käännöksestä pitää tehdä suoraan se irrotus. Jos se käännös menee vinaan, niin siitä irrotuksesta ei välttämättä ihan tule aina hyvä. Annukka on sitten taas hyvin temperamenttinen tämmöinen voimatapaus, jolta löytyy nimenomaan näitä hänen vahvat telineet on vermanto, hyppy ja joskin puomikin. Huomikin, ei nojapuutkaan mitkään huonot suinkaan ole, mutta hän on lujatahtoinen, hän on kilpailija, hän syttyy ehdottomasti sanasta kilpailu ja hän menee silloin vaikka läpi harmaan seinän, jos tarve vaatii. På träning kan Annukka Almenoksa vara både sur, tvär och ilsken. Mä oon vähän tämmöinen temperamenttinen ihme, niin mun pitää alkuun vähän suuttua itselleni, että mä saan niinku tehtyä ne uudet liikkeet. Se on, kun mä harjoittelen tuolla Turussa, mä harjoittelen yksin, koska siellä ei ole muita mun tasoisia eikä mun ikäisiä voimistelijoita. Sitten se on mun tänne leirin se eka päivä aina vähän semmoinen, että on eri telineet, niin vaikeampi tehdä, niin sitten se menee tuolla vähän suutu ja sen jälkeen mä saan tehdä tosi hyvin. Että mä nytkin sain tehty sit sen jälkeen, mutta se vaan aluksi on vähän vaikeaa. Jaana on hyvin tämmöinen rauhallinen, tasapainoinen voimistelija ja hänen vahvuutensa on kans vähän niin kuin Marjallakin niin, että ottelupuoli. Ja puomi on hänen yksi parhaimpia telineitään ollut, joskin hän saavutti maailmankapin finaalipaikan Permannolla jo tuossa 1,5 vuotta sitten. Et kyllä ne, siellä on niin kuin taas monia vahvuusalueita. Ei sitä ihan jokainen mene tuonne käveleen 10-senttiselle, tekee jotain voltteja, että se on aika vaikea. Ehkä sen takia se on mielenkiintoinen. Pelottaako sua tehdä näitä juttuja? No, ehkä ekaa kertaa kun harjoittelee jotain uutta liikettä, niin se kyllä pelottaa, mutta sitten kun siihen tulee se rutiini, että tietää miten se tehdään, niin ei se sitten enää ole niin paha. Tiina Tiikeri, hänen vahvuutensa on ollut hyppy. Ja Tiina on oikeastaan näistä tytöistä niin kuin ainut, jonka kanssa on jo niin kuin enemmän erikoistuttu vaan niin kuin yhteen tai kahteen telineeseen. Joskin hän tekee kaikkia neljää edelleen, mutta hyppy ja permanto niin kuin selkeästi on ne, minkä varaa yritetään rakentaa. Ja hän on sellainen ilopilleri, että häneltä löytyy huumoria myös tähän tekemiseen. Ja sillä tavalla laukaisee monta tilannetta tässä joukkueen sisällä, jos on jotain jännitteitä. Viime kaudella mä hyppäsin niin Urho-volttia taittain puolikierteellä, sitten Tsukahara ja sitten siitä puolikierre ja siitä suoravoltti niin eteenpäin. Ja nyt mä oon niin harjoitellut niitä ja sitten sellaista vaikeampaa hyppyä, että niin sitten on kympin lähdöt. Että niin sellaista rohkehyppyä, että urho-voltti ja sitten tupla-voltti niin kerjen siitä eteenpäin. De satsar allt och ofta gör det ont. Att
koskaan ajatellut, että olisinpa valinnut jonkun helpomman lajin? En ole. Mä en jaksoisi, jos mun ei jaksoisi uintia, koska sit sä vaan uit sitä samaa koko ajan tai juosta. Se pitää täyttää niin monipuolisesti tätä jaksoa, että se on vähän vaikea, mutta sit kuitenkin palkitsevaa, että sä osaat opittaa niitä uusia liikkeitä koko ajan. Et jos mä juoksisin, niin en mä jaksoisi sitä semmoista yksitoikkoista. Världscupstävlingarna börjar i mars, i augusti blir det VM. En plats bland de 18 bästa i lagtävlingen där skulle ge Finland rätt att delta i OS nästa år. Just nu finns det inget som är viktigare. Inte skolan, inte något annat. Kerrasta sinne kuitenkin varmaan vaan yritetään, että ei sitten, mä tiedän sitten enää 2008, mä alan olemaan kuitenkin niin vanha telinen voimistelijaksi, että kyllä se nyt on se aika paras kuitenkin. Sitten vanhempana niin sä voit lukea niin paljon kuin sä haluat, mutta ei silloin enää ole parhaimmillaan, jos ajattelee sitä, että tuntuisi, että haluaisi voimistella vielä. Niin nyt mä voin voimistella, mutta myöhemmin ehkä voin keskittyä sitten siihen opiskeluun. Fast undervisning i svenska, det får de varje dag av sin ryska tränare. Jag jobbar 20 år i Jakobstad och förstås vi pratar bara svenska där. Sen jag kommer hit och flickor pratar bara finska. Jag sa nej, ni kan välja, vi pratar ruska eller svenska. Och förstås vi börjar prata svenska och det är så duktiga. Alla pratar nu svenska och det är ingen problem med språk. År 1998, då det här OS-projektet startade, råkade sig också så att Sportmagasinet gjorde ett inslag om hur idrottsrörelsen kanske borde ta hand om barnidrottens individer.